Moi, mä oon Relli Tuskakruusta. Taas tullut aika palata Ashdamon pariin. Tänään mä teen tällaisen ketutushimmelin. Tässä on mun viime viikon keskiviikko. Siinä on vähän kiukkunen sporakuski. Sitten on se paljon puhuttu puhelinmyyjä, soitti tosi huonoa aikaa. Ja tällaisena vähän isompana oli toi tuskafestareiden peruuntuminen. Mä tarvin tähän ketutushimmelin tekemiseen risuja, lankaa, päreitä tai tuohta, tussin, sakset ja luonnollisesti puukon. Jos mä otan tällaisen risun ja rupean pistämään siihen kiinnitysnaruja ympärille, narua kannattaa ottaa reilusti. Mua ketuttaa tosi moni asia. Jotkut niistä asioista on isompia, jotkut niistä on pienempiä. Pieniä voi olla esimerkiksi se, että ei ollut oikeata rahkaa jääkaapissa tai uutisia kun lukee, niin eipä se nyt hirveästi hymyilytä. Mutta on hyvä tajuta se, että joskus ne on ohimeneviä hetkiä ja joskus ne ajatukset saattaa jäädä pään sisään pyörimään ja on hyvä päästää niistä irti. Sitten seuraavaksi mä otan vähän lyhyempiä narunpätkiä, jotta me saadaan sitten tuohon roikkumaan noita ketutuksen aiheita. Mua muuten ketuttaa se, että mä en vois sanoa, että mua... Sitten kun nämä narut on leikattu, niin otan täältä näitä päreitä, joihin sitten kohta saa kirjoittaa sen kyseisen aiheen, korjaan ketutuksen aiheen. Tässä kiinnittämisessä ei oo yhtä ja ainoata oikeaa tekniikkaa, kunhan se pysyy siinä pienessä tuulenvireessä, niin silloin kaikki on hyvin. Ja nyt kun nämä on valmiina nämä narut näissä ketutuksen aiheissa, niin nyt mä otan tussin ja rupean kirjoittamaan tänne niitä aiheita, jotka pännii. Korona. Ylipäätään negatiivinen jengi ja väkivalta. Keikkojen peruuntuminen. Rahahuolet. Ja sit kun niitä on saatu tuohon kirjoiteltua, niin seuraavaksi mä rupean kiinnittämään niitä tähän himmeliin. Ja silleen siitä tulee sitten valmis. Ja siinäpä se rupeaa olemaan valmiina, mun ketutushimmeli. Nyt mä lähden viemään sitä tonne Suvilahteen, niin sä voit tuoda sun omassa.